Terve! Tällä viikolla me ollaan kotiverkkoprojektissa nettipiuhojen veto-osuudessa. Laitetaan vetää näitä verkkopiuhoja tonne asiakaspäätteisiin, eli olohuoneeseen ja muualle. Nyt kun olisi ollut kaukaa viisas, niin olisi hommannut useamman kelan näitä nettipiuhoja. Jos saanut tällä yhdellä pujotuksella menemään kaikki piuhat, mitä tosta reiästä tarvii mennä, niin kerralla. Mut siinä on kyllä sen verran, pitää olla hyvin tilaa, että se saa siitä useammankin menemään. Noin. Siitä lähti ensimmäinen menemään. Tein muuta kuin porailemaan lisää reikiä ja katso minne se päätyy. Tää varmasti siihen olohuoneen tietokoneelle. Ja sinnekin pitää vetää tuplapiuhat. Eli samaa reittiä vielä toinen mokoma. Mut mennään nyt tää yksi piuha kerrallaan ja katsotaan miten tää saadaan maaliin tää homma. Johonkin näille main se varmaan tulisi. No, tarkenna. Näille main tulisi toinen reikä, eli tulee tosta nurkasta alas ja siirtyy tuohon noin. Mut se pitää porata varmaan tuolta olohuoneen puolelta. Joo. Ei muuten pora mukaan ja olkkari. Jaha. Näkyykö sinne, mutta siellä menee sähköputki just sillä kohtaa, mistä porasin. Ehkä näissä kannattaa olla näiden pistorasioiden luona aika tarkkana, että miten porailee. Tuossa näyttäisi, että alapuolella olisi ihan tyhjää, niin porataan siellä alapuolella toinen reikä, mistä vedetään läpi asti. Nyt me siis laitetaan tää yksinäinen johto tänne paikalleen, tällaiselle ihan johto klipsukoille, mutta vaan sen verran tiukkaa, että me tiedetään kuinka pitkä pätkä tästä tulee. Sitten sen jälkeen, kun saadaan tää tonne seinille, mennään sinne serverin päähän ja katkaistaan sieltä johto tarpeeksi pitkältä ja vedetään toinen näitä samoista klipsukoista läpi. Eli vedetään se tähän näin, sit pujotetaan näihin ja sit lyödään nää viimeiset kunnolla kiinni. Heikosti näkyy. Elikkä tuolta se nyt tulee seinän läpi. Sitten ton verran siihen jäi nyt
löysiä, mitkä saadaan vedettyä tonne päin. Ja se on tonne seinälle suunnilleen saatu napsuteltua. Ja sitten tuolla toisella puolella oli se solmu ja siellä oli vähän painoa perässä, ettei se lähde tänne päin, jos me kiskastaa vähän kovempaa sitä, tiukempaa sitä johtoa. Elikkä sitten kun päästään tänne, niin täältä nykästään. Löysät pois. Ja sitten suunnitellaan tää reitti, millä tuo johto tuolta tulee. Elikkä se tulee tuolta seinästä nätisti tuolta suoraan. Ja tulee tämän puolen saumaa pitkin alas. Ja tästä tähän paneelille. Ja tähän kohtaan, jos se vetää ihan tiukalle, no tarkennaa. Jos se vetää ihan tiukalle, niin silloin tätä ei pysty liikuttaa yhtään mihinkään. Et jos mä haluan tämän vaikka siirtää vaikka tähän puoleen väliin, niin siitä ei enää kaikki johdot riitäkään. Eli tähän kannattaa tehdä jonkunnäköisen kiamuran alaspäin tai edes takaisin tai tuolla takana. Et siihen jää semmonen pien löysä siihen johtoon, ettei se tule ihan lanka tiukkana tuohon paneelille, ja sitten jos tämä joutuu irrottamaan jostain syystä, niin sitten tuleekin hankaluuksia, että millä sen saa siihen paikalleen. Et mä jätän tuohon nyt ihan reippaasti ja sitten vedän toisen tuohon vierelle. Sitten katsotaan yhdessä tämä molempien päitten tekeminen. Jes, mori. Hokkus pokkus, nyt siellä on. Nyt siellä on kaksi johtoa ja ne on sen verran pitkät, että ne ylettyy tonne niin kuin lattiaan asti molemmat tässä seinälle. Ja nyt me otetaan tää johto ja kuoritaan tätä päätä. Elikkä kuoriminenhan tapahtuu ihan esimerkiksi joko saksilla tai pihteillä. Otetaan pikkasen tätä kuoren päätä auki. Täältä löytyy johtoja. Ja tää kyseinen kuori on sen verran herkkä ja heikko, että sen kun ottaa johdoista tukevan otteen ja pikkasen vetää auki päin, niin se alkaa kuoriutumaan siitä. Sitten täällä on myös yksi tällainen kuitu, ihan ohkainen, ei välttämättä edes näy siinä, niin tästä kun saa kiinni, niin tällä pystyy sitten vetämään tämän, tämä leikkaa tämän kuoren tosi kivasti auki. Ja tällä kuidulla on se tarkoitus, että kun tätä johtoa vetää jossain, jos joutuu pitkän matkaa vetämään jossain, missä viekin, niin tämä kestää sitä vetoa paljon paremmin kuin nämä kuparijohdot. Sitten kun täältä kuoritaan tämä auki, täältä löytyy 4 kappaletta johtopareja. Nämä on tälleen kierretty toisiinsa. Löytyy vihreä, oranssi, ruskea ja sininen. Ja näissä on, molemmissa on, kaikissa näissä on yksivärinen johdin ja sitten tämmönen, missä on valkoinen. Ja sitten se väri, minkä nyt parina se onkin. Niin ensimmäiseksi me päätellään nyt se tänne konehuoneen päähän. Ja meillä on tässä nyt tällainen pikaliitin, mitkä tuli ton paneelin mukana. Näitä on hyvin eri sorttisia. Mulla on tuossa muutama näyttää erilaisia liittimin tapoja. Mutta tässä
se tapahtuu niin, että nämä, avataan nämä parit ja vedetään tähän hahloihinsa. Ja sitten täällä reunassa näkyy värijärjestys, mihinkä järjestykseen ne pitäisi laittaa. Ja toinen puoli näyttää, siinä on A ja B, ne on samannäköiset, mutta toisella puolella A ja B eroaa toisistaan. Nämä on vaan standardeja, mitä pitää sitten jompaa kumpaa käyttää. Et sä voit käyttää A-standardia täällä päässä, mutta sun pitää sitten käyttää ihan joka paikassa muuallakin sitä samaa standardia, ettei ne mene sitten ristiin. Koska silloin niistä tulee ristiin kytkettyjä ja ne välttämättä ei pelaa. Ja yleisin, mitä suositellaan, on tää B-standardi. Elikkä tässä tulee oranssi ja vihreä tälle puolelle ja sininen ja ruskea tälle puolelle. Näin. Elikkä tästä ruuvataan nyt auki tää pari ja pujotetaan tonne koloseensa. Oikeisiin kolosiinsa nämä johdot. Sitten pääsen tarkistamaan, että tässäkin on. Joo. Ja nyt kun on tässä paikallaan, niin vedetään nämä tähän. Tässä mallissa vedetään tiukkaan. Tarkistetaan vielä kertaalleen. B-standardi. Noin. Noin. Hyvä. Ja sitten lyödään tää luukku kiinni tästä. Ja siinä vaiheessa, kun tää luukku menee kiinni. Aha, se ei ollut vielä hyvin. Siinä vaiheessa, kun tää luukku menee kiinni, se leikkaantuu näihin johtimiin. Ja tekee niihin sitten sen kontaktin. Näköjään täällä oli vähän väärin näin. Näin. Eli sitten käännetään tästä vaan kiinni ja naks. Nyt se on tehnyt liitoksen. Sitten nämä loput vaan johdonpäät napsutellaan sivuleikkureilla irti. Ettei nämä aiheuta oikosulkua muihin johtoihin. Näin. Nyt meillä on yksi johdonpää pääteltynä. Ja me päästään katsomaan sama homma tonne toiseen päähän. Eli täällä päässä meillä oli nyt saman viisi johtojen kuoriminen esissä. Mutta meillä se päättely, johdon pää tulee tällaiseen kiistoneen jackiin, eli tällainen palikka. Ja sitten tulee tällaiseen paneeliin, missä on liukuvat nämä luukut. Ja se tulee tänne taustapuolelle kiinni. Ihan vaan tosta, hetkoin kuinka päin se tulee. Näin, ihan napsauttamalla siihen. Ja nyt me tarvitaan tämän verran tilaa sinne seinän sisään. Eli mun pitää vähän porata tuohon lisää aukkoa tuohon seinään, että nämä mahtuu nämä jakit tonne paneelin taakse. Tähän olisi optimi, jos olisi sellainen pistorasia ihan tuossa, mihinkä ne kävis, mutta
nyt ei ole sellaiselle varattu, niin nämä joutuu seinän sisään tulevat näin. Ja sitten pintarasioinakin löytyy kyllä. Mä laitan myös näistä kaikista pistorasioista, mitä mä käytän, niin tonne alapuolelle laatikkoon linkkiä. Voitte tilata sieltä sitten ja mä saan pienen korvauksen siitä, että olette käynyt klikkaamassa sen kautta. Joo, mutta nyt mä poran tuohon seinään vähän isomman reiän ja sitten mä näytän, miten tää päätellään tää keystone jacki. Nyt sitten mahtuu sinne menemään ihan perille asti ilman mukinoita. Se jäi pikkasen alemmas kuin tää virtatöpseli. Mutta se johtuu ihan siitä, että tuolla menee se sähköjohto tuolla sisällä. Niin mä en saanut sitä sen takia ylemmäksi laitettua. Optimihan olisi, että nämä olisi kaikki samalla korkeudella ja nätissä rivissä, mutta tällä kertaa se ei onnistunut. Mutta sitten tämä johdon päätteleminen. Nythän meillä täällä on molemmissa on vähän ekstraa. Niin vetästään nämä eka molemmat samasta kohtaa poikki. Se on meidän työkalu. Eikä silleen, että ne on suunnilleen samanmittaiset. Otetaan tuosta ihan sivuleikkurella vaan poikki. Ja sitten tuosta reunasta pikkasen nirhastaan auki, että saadaan se kuoriutumaan tuosta alulle. Koitetaan etsiä se kaapeli sieltä. Sitten jos tätä alkaa kuorimaan jostain keskemmältä, että jos sulla on vaikka joku puukko, millä vetäsee kuoren auki ja nykäisee sen kuoren pois, niin sellainen kuorimatapa on ihan ok. Mutta siinäkin pitää muistaa, että siitä kohdasta eteenpäin niin kuorii tätä suojakuorta, koska siinä vaiheessa kun tämän johdon kuorii puukon kanssa, niin voi olla, että nämä on sen verran ohkaisia, että puukko on voinut osua näihin ohkaisiin karvoihin ja se on voinut mirhata sitä sen verran, että silmällä ei näe, mutta se vaikuttaa jo datan kulkuun. Eli aina kannattaa kaivaa täältä se tää kuitukarva ja silleen nykästä pikkasen, koska se leikkaa tämän kuoren tosi herkästi. Ja ottaa siitä pikkasen auki. Näin. Ja täältä löytyy ne samat värit, mitä löytyy tuolta toisestakin päästä yllättäen. Ja riippuen minkälainen kaapeli teillä on itsellä käytössä, niin täällä voi olla, että nämä on vielä alumiinifoliolla eristetty nämä parit toisistaan. Eli silloin se on luokiteltu vähän kovemmalle standardille, nopeampaa kaapeliin. Mutta tää on perus kattivitosta. Katti 5E taitaa olla tän luokittelu. Niin tää on ihan käyttökelpoista ihan tälleen kotioloissa. Ei varmasti mitään ihmeempää. Ja nyt kun katsotaan tätä. Saadaan tää vähän tän parempaa valoon. Niin täällä on myös toi A ja B standardi näkyvillä, että tuossa on hahlot ja sitten siinä on A ja B värit. Täällä on myöskin eri värit, mutta A ja B on mennyt piiloon, koska se on jäi tonne. Se varmaan luki tuossa tarras, mutta se on lähtenyt pois, koska mä asensin tämän kertaalleen tuohon paikalleen. Mut joo. Näillä väreillä niin laitetaan tää
paikalle, eli toi B on alempi. Eli tässä myöskin alempi väritys täällä toisella puolella. Eli tässä nyt ei sellaista, jossain vaiheessa näissä oli paremmissa versioissa, näissä on vielä sellainen pikku hattu, mikä pitää nämä johdot paikallaan, mutta tässä nyt ei näytä olevan sitä. Eli siniset tulee tänne ensimmäiseksi, tonne. Eli näitäkin ruvallaan auki päin. Ensimmäinen tulee raidalliin siniin, sitten tulee koko väri sinne. Menee tonne. Sitten seuraavaksi tulee raidalliin oranssi ja sitten tulee koko väri oranssi. Raidallin ja koko värin. Näin ja noin. Painetaan ne tuonne pohjalle. Noin. Tämä toinen puoli tulee radallin vihreä ja koko väri vihreä. Sitten seuraavaa tulee radallin ruskea ja koko väri ruskea. Näin. Nyt kun on siellä kolosessaan, sitten me otetaan tuollainen liitin työkalu, joka näyttää, mulla on tämän näköinen. Eli siellä on sellainen pieni haarukka tuolla päässä, millä pystyy painamaan nämä tuonne ihan pohjalle. Ja laitan tämänkin tuohon alle linkkiin, tämä muutama euro maksaa tuolta Kiinasta. Löytyy myöskin ihan suomalaisliikkeistä näistä Biilteimasta ja onkohan Motonetissä, en ole ihan varma. Mutta kuitenkin Ulsonilta tai jostain tällaisesta voi lähteä etsimään tällaista kyseistä vastaavaa työkalua. Ja tässä työkalussa on myös sitten tämmöinen leikkuupää, eli se leikkaa nämä automaattisesti nämä hapsut täältä pois. Eli siitä otetaan vaan ja painetaan tää hahalo tonne ihan pohjaan. Tää on, olisi hyvä jotain kovaa vasten painaa. Sen takia tähän kannattaa jättää pikkasen tätä varaa, että se pystyt painattamaan sitten tässä. Eli jos tää olisi ihan tossa seinässä kiinni, ihan lyhkäisellä johdolla, niin sä et tätä pystyisi mihinkään siirtämään. Eli tällään pieni asennusvara tähän kannattaa jättää. Ja sitten seuraava tuosta. No. Hienosti nämä siniset jäi vähän. Pikkasen joutuu taivuttaa. Ne on kyllä poikki, mutta ne suojakuoret ei ole ihan tahtonut murtua. Sitten sama homma tälle toiselle puolelle. Käännetään työkalu toisinpäin ja painellaan nää tänne pohjaan. Ja näin meillä on yksi pää, johdon pää valmis. Ja sitten sama tehdään tuohon toiselle ja napsautetaan tuonne paikalleen. Ja sitten siinä vaiheessa, kun näitä tuonne laitetaan paikalleen, niin tämä ylimääräinen johto kannattaa tuonne jonnekin seinän sisään tähdätä. Että se on niinku tuolla varoina. Siinä vaiheessa, kun ottaa tätä seuraavan kerran auki, niin sä et sitten repäse noita liittimiä irti. Vaan se tulee sitten nätisti tälleen sopivan matkan päähän, eli sä pystyt sitten uudestaan vaikka tekemään tämän liitoksen, jos tässä on jotain häikkää, tai vaihtaa toisen pään. Eli napsautetaan tää. Tuossa on pieni kieleke, sit kun painaa,
se napsahtaa irti. Ja nyt päätellään tähän samalla viisi tuo toinen johto. Nyt me laitetaan tuohon paneeliin, napsautetaan kiinni, nips. Naps. Puitetaan johdot tuonne seinän sisään. Rasiasi paikalleen ja ruuvit siihen ja naamalevy kiinni. Sitten päästään testaamaan se yhteys tuolta. Ja tässä vaiheessa, kun alkaa olemaan noin kaikki johdotukset ja muut tehty, niin muistatte imuroida lakasta, koska mikään kenenkään emännys ei ole niin mukava, että se ilostuisi siitä, että on tehty kauhea sotku, vaikka on kuinka hyvä nettiyhteys, kotiverkko, niin nämä pitää muistaa siivota täältä. Ja kerää nämä johdonpätkät ja imuroi nuo puunpurut pois. Niin sitten on tyytyväinen loppuasiakas. Ja vaikka tekisi itselleenkin, niin on hyvä muistaa kerätä johdonpätkät pois ja imuroida purut veke. Tentten, otetaan vaikka vasemman puolen maine. Törkätään sen. No. Vieläkään. Noin. Joko nyt. Logo ainakin ilmesty. Tunnistetaan. Tuntematon verkko. Eikä jonkunnäköisen yhteyden se saa sinne kuitenkin. Lähiverkkoyhteys. Joo. Eli kakkosportti toimii. Ykkösportissa on jotain ongelmaa. Eli tuo. No nyt kakkosportti. Se voidaan kirjoittaa tussilla sinne. Ykkösportissa on joko täällä päässä liitoksessa tai siellä kaapin päässä ongelma. Ne pitää ottaa vielä kertaalleen auki ja varmistaa sitten uudestaan. Mutta nyt voidaan kirjoittaa tuossa, että toi on kakkosportti. Se pelaa. Eli siellä me löydettiin tietokone ton piuhan päästä. Jees, näin se homma sit jatkuu tässä projektin edetessä. Eli uutta piuhaa tulee tuonne, todennäköisesti tuosta reiästä. Ja sit sekä tuosta katosta mennään ullakkohuoneeseen ja sieltä sitten noille yläkerran huoneisiin. Ja sitten tietysti tänne pelihuoneen puolelle, missä on tuolla löytyy pleikkaria ja Nintendoa ja Wiitä ja Gamecubea ja
vähän kaiken näköistä, niin tänne pitää tuoda kans muutama internetyhteys. Mutta tähän malliin. Tosiaan tuossa alapuolella mä laittelen linkkejä, mistä löytyy näitä tavaroita, mitä on käyttänyt. Ja laittakaa kanava tilaukseen nyt, jos ette tähän mennessä ole laittanut. Koitetaan vielä ensi kerralla laittaa, laitellaan muutama näitä vähän erinäköisiä pistorasioita. Näitä, mitenkä tämmönen liitetään. Sitten näitä samoja pistorasioita neljä paikkaisena ja ne tulee tällaisina palikoina. Joo. Ei mitään. Jatketaan ensi viikolla. Ciao moro. Joo. Sain sen loputkin nettiportit toimimaan. Siellä oli tässä tämpään liitoksessa häikkää. Eli tää ei oikein suostu noin päin niin kuin äsken näytin, niin tekemään niitä liitoksia, vai joudun tekemään sen nälleen toisin, vähän niin kuin toisinpäin. Elikkä tää johto laitettiin tästä alhaalta tänne läpi asti, kierrettiin nää vihreä ja ruskea tälle toiselle puolelle ja sininen ja oranssi toiselle puolelle. Ja täältä kautta sitten laitettiin nää värit oikeisiin kolosiinsa. Ja näin päin kun me laitettiin, niin silloin rupes noi portit kestämään linjoilla. Toisinpäin kun ne oli laittanut, niin ne saattoi vielä toimia siinä vaiheessa kun ne oli tälleen irrallaan ja testaisi, mut sit kun laittoi seinään tän levyn paikalleen, niin sen jälkeen ei enää data kulkenutkaan. Elikkä näin niinku täältä ulkopuolelle, sisäpuolelle ja sitten yksi puoli kerrallaan rakentaa sen ja painelee tän. Ja ne tuntuu leikkaantuvankin paremmin, kun tuossa on toi keskusjohdon puolikas tuossa pohjalla, niin se ei pääse taipumaan samalla viisiä. Ja sit painelee ne tähän liittimen syrjään kiinni. Niin tälleen, kun mä laitoin ne, niin silloin ne alkoi pelaamaan. Ja tässä yksi näytti olevan, että se jopa oli mennyt rikki ihan tosta. Painoin huonosti liittimellä, niin se luiskahti ja katkaisi ton. Mut tällaisena se vielä pelasi. Mut siinä kohtaa, kun alkoi taas heiluttelee ja kääntelee sitä levyä paikalleen, niin sit se taas katkesi yhteys ja joutui tekee uuden liitoksen. Mut tälleen näin päin kun laittaa, niin ne tuntuisi toimivan ainakin tällä työkalulla paljon paremmin ne liittimet. Joo. Ei mitään. Illan jatkoja.